Kaikki lähti. Kiitos. Joko sä sait valmiiksi? Joo. Mulla on vielä viimeinen. Tässä olisi mahis 200 sarjaa. Jos tekis 2 kaatoa ja sit sais vielä muutaman keilan veke. Noin. Huuk! Tuurilla, ei millään. No ei ihan tullut sellaista tulosta, mitä lähdettiin tavoittelemaan. Mutta. Oi. Siihen vielä tommonen harmillinen jättö. Kiitos Antti. Ehkä olisi voinut olla joku toinenkin väline kuin toi purple. Meikäläiseltä saa kohta. Täältähän näkee niin dataa. Joo. Brunswickin dataa. Usean keilan paikat ja täältähän näkyy kato. Joo. 10 keilan paikat 9/10. Aika hyvin. Ne näkyy kaikki. Joo. Ei pääse karkuun. Syntillistä. Juuri näin. Yhden keilan. Let's see. Saadaan vähän statseja tuolta koneesta. Näytä Seetu. Mä haluan nähdä omat, enkä muitte. Aloitetaan siihen alusta. Noniin. Täällä puhdas tulee 733. Joo. Keskiarvosta 86. Joo. Pinnatasoituksia. Nyt ymmärrät, mikä teki siellä tasoituksia. Niin. Se on ihan selkeä. Mentiin. Taas sä liipasit jotain. Keskiarvo. Joo. 56 heitosta niin 22 kaatoa. Jaha. Kuitenkin. No ei, se on melkein, ok. niin, 40 jotain prosenttia. Niin. Tää on mukaan 11 tyhjää, eikö vain? No kyllä se varmaan pitää paikkansa. Tasoituksia on henukka. Mitähän me tarkoittaa tän jaon? Ootas nyt. Mikä se mahtaa tarkoittaa? Kun nyt on 7 kuitenkin. Ne on varmaan reikäpaikkoja. Aivan. Mä epäilisin. Niin, split. Totta. Niin, kyllä. Joo. Jaot. 2/7. Jaot. Niin. Manu Roope, hei kiitti seuraamista. Sehän aivan. Siis seurauksesta. Selvä suomennos. Niin on. Joo. Splitti on jaot. 2 reikäpaikkaa. 7 reikään, 4 muuta tyhjää. No, se on elämä. Usean keilan. Paikot tasan 100. Satarossa. Oliko siinä kaikki? Noniin. Antti. 10 keilan paikot. Paljon saa statsia noista pistelaskimista. Et tilastoa löytyy. Kuka sit haluu katsoa? Ihan kivoja juttujahan on jo. Mut ei ehkä ihan heti pelin jälkeen. Niitä vois katsoa sit vähän myöhemmin. Mä just meinasin, että niitä täytyy katsoa vähän myöhemmin, ei aina heti pelin jälkeen. Jollei nyt ole sit joku ihan hirveä peli. Niin. Näyttää tästä niinku siis sähköpostia. Niin, joo. Hei, vois nyt kokeilla, kun se ei kato eilen lähettänyt. Näytä minulle tuloksia. Joo. Eikö siinä ollut? Name. Se oli nimi vaan. Joo. Oho. MG. Muokkaa tuloksia, hetkinen. Saaks siitä muokattu? Tästähän pystyy soittamaan tänne missään. No mä kattelin eilen, mun teki mieli koittaa, mutta ok. Tallenna ja sulje. Let's see. Tuleekohan sähköposti? Kilahtaako? Kili. Oikeeseen osoitteeseen. Ja tässä pystyy omasta Niin. Ei vielä kilaa. Tasa 100 pinnaa oli ero muuten. Joo. Tasa. Niin. Tässä pystyy
Hetkinen. Eikö joo. Niin joo, siellä tasoitukset ja systeemit. Tää pystyy niinku katsomaan sit kun erä loppuu. Niin. Niin pystyy katsoa, että kuinka monessa sä olit tästä suoraan. Niin joo, henkilökohtainen tuloslista tasoituksilla. Joo. Okei. Okay. Täällä on kato tuloslista. Joo. Siellähän on vaikka mitä herkkuu. Mitä tuo tulokset? Eikö sit sä näet omat? Omat tulot. Sieltä löytyy paljon hienoa. Oppii vaan käyttämään. Niin. No joo, ja onhan toi nyt aika selkeä toi. Missä muissa keilahalleissa Suomessa on toi synkki? Äänekoskel Äänekoski. ja Tikkurila. Niin. Ja oliks Kouvolassa? Kokkolassa ei ollut, mutta Joo. Kouvolassa. Mut kuitenkin on niinku 3. tai 4. halli. Niin se oli joku... siis Suomeenhan siis asennettu Euroopan ensimmäinen synkki. Aha, onko se just se Äänekoski? Ei. Se oli just tää Kouvola. Okei. Okay. Mut nyt sanottu sit ihan varmasti. Kyllä. Et vähän semmonen veikkaus kyllä. Raision keilailukeskuksen uniikki tuote. Joo. Meneekö meidän, eikö jää nyt päästä? Kato, että 7 menee jumiin, mutta eipä mene. Ei täällä mikään jumiin me. Hiljenemään samaan aikaan kuitenkin lopetettu. Joo. Mut niin siinä aina käy. Tarjouks toisen pelin, niin rupee tulee väkke. Oi. Ei mä tuu joku toinen päivä. Mennään ihan nyt niinku pikkasen kerralla. Tää oli se realitin keli. Olis varmaan joo. Vähän joku... Sillä sä pystyt niinku nojaamaan siihen reunaan. Kyllä. Ja sais se vähän tossa öljylläkin kääntymään. Ei Purplekaan mennyt tossa niinku tossa... mihin sarjaan se 3. sarjaan, kun sä kiskasit? Joo. Tietysti mä heitin paljon alempaa se. Niin. Juu. Aika paljon piti suoristaa. Kyllä myöskin tosta... Tulee joku vähän viileämpi päiväkin, niin. varmasti välineet kääntyy huomattavasti enemmän. Niinpä, se on ihan totta. Joo, ja kyllähän tuolla nyt taskuun osu, eihän se ollut niinku ongelma, vaan enemmän just se, että ja sit täytyy sitä nyt opetella käyttää silleen, että rupeaa saamaan ne keilatkin sieltä lähtemään sitten. Mutta joo, ihan kyllä se olisi muuten ihan reaktiivipallon keli. Itsekin jos kerkeis vielä tänään, niin tähän Niin eikö tää nyt ole ensi viikon vielä? Joo. 3. päivä loppuun. Niin, joo, eli joo. Eihän teidän sunnuntai auki vielä ole, ei. Me ollaan kato elokuun loppuun asti. Ensimmäinen syyskuuta aukeaa vasta niinku noi... Alkuviikon. Niin tai kalenteri kokonaan koko päivän. Okei. Selitäs mä nyt vaikeasti. Ei, siis aukeaa niinku kokonaan. Kesäaukilla loppuu silloin. Joo. Sitten ollaan auki taas joka päivä. Juu. Se on varmaan ihan jees. Kuitenkin näin. Hei, mitä me tehdään sen, muistas kun juteltiin siitä fripa-hommasta? Mä muistan, joo. Mä väitän niin, että mä olen koittanut noita ihan niinku fripaa juttuja. Niin. Ne ei ihan hirveästi siitä innostunut, mutta voitais kuitenkin, kyllä mä tiedän paljon fripaavia keilaajia. Niin tiedetään, juu. Saadaan siitä kyllä ihan niin kuin keilaajien kesken kyllä aika kiva. Joo. Sitten. Joo. Kyllä. Joo. Mitä fribaajat sanoo? Tää on vitsi. Ei, kun siis mitä ne, kun sanoit, että ei ne innostu. Mä kysyin siis ihan niinku menin syvämpään, kysyin Suomisen Laurin kautta sain yhtenä Seppo Paju. Niin, joo. Juttelikin silloin. Joo. Joo. Ei ripaamaan voi tulla, mutta ei se keilaaminen sitten. Ne oli joskus käynyt kokeilemassa ja niin. Ei kiinnosta. Niin, joo. Ei juurikaan niinku ehkä tää Lauri voisi niinku tulla, mutta hänhän siis on hyvä myöskin keilaamaan. Hän on meidän niinku kupiliikajoukkueessakin ja kaikkien. Joo. Hän on ihan... Sehän tässä olisi nyt ihan hauska, kun nämä synkit, kun näissä on just se Best Ball sarja.
niin sillähän voisi vähän niinku houkutella, että olisi vaikka niin olisi tiimit ja niin, siinä voisi olla ihan, siinä voisi olla vaikka yksi joka keilaa ja yksi joka pelaa fripaa ja tälleen näin. Ja, niin, siinä ja sitten taas pelimuodon, niin. Kyllä. Sen ei tarvitsisi olla, ei siinä tarvitsisi osata keilata. Ymmärrän toki, ei kaikki varmaan aika riitä tai kiinnosta tai tälleen näin, mutta... Sillä samalla säännöllä voisi niin tässä mennä siellä friparadalla. Niin vois, niin. Sehän olisi just hauskaa. Nimenomaan se kättelee niin molempia lajeita. Niin. Että olisi niin tehtäis parit kivasti niinku frisbee-golfaajista ja keilaajista. Tai whatever, se voi olla ihan kenestä tahansa. Mietitään. Ei mikään hätä. Kerkeehän tässä vaikka... Pidetään siimat vedessä vielä. Juu. Tässä on kesän jäljellä vielä. Mä oon elokuussa pari viikkoa lomalla. Joo. Toisen ensimmäisen viikon tosta 10 päivää eteenpäin, niin Joo. ollaan reissussa, mutta Joo. niin, Sama homma. sen voisi iskeä sinne johonkin niinku elokuun loppupuolelle. Kyllä. Eikö vaan? Joo. Vai syyskuussa? No ei, siinä on, joo, siinä on tietty joo, katsotaan kalentereja. Niin. Katsotaan, joo, kun mä muistan, joo. Joo, katsotaan kalentereita, niin eiköhän sieltä löydy joku. Me myöskin kato, kun jos me järjestetään semmonen niin me voidaan järjestää niin yksityistilaisuuskin sillä lailla. Niin, miltäs kuulostaisi hei chatti, jos olisi fripakeilailu? Se voisi olla joku, jos jengille ei niinku mitenkään käy sillä niin meidän aukioloaikojen puitteissa. Niin. Tietysti sanotaan välittömästi ei, mutta Tullaan salaa. niin. Ja sit se vois päätyä sillä, että sitä on sauna lämpimänä ja tämmöstä. Niin. Ei olisi ollenkaan huono ajatus. Mut tietty sitä voisit... Joo. Voihan sitä aloittaa vähän pienemmälle, ei tarvii niin hirveän isoa olla heti alkuun. Niin, että se olisi vaan niinku ne lajit. Niin, tai sillä ettei siinä tarvi olla niinku... Jos ei nyt saada lavaa täyteen, niin ei kai se nyt sit niin ihan niin. Niin mä käytin ton toi Kantosen Jesse pyysi mut tonne. Juu. Taloon sinne Ripakeilaan. Joo. Niinku toi Fedipärin Pasi kato järjestää siellä. Ei kun niin se järjestää, joo. Toi oli toi Jerekin oli siellä. Joo. Se olisi ihan hauska. Voihan sitä sellaisenkin yhteyteen johonkin vähän viritellä. Niin, kato. Siellähän niitä fripailijoita oli. Niin. Ja siellä oli ihan porukka. Se oli mitäs mä sanoisin? Kyllä siellä oli kymmenkunta oli kato siis. Joo. Yli kymmenkunta. Me pidettiin kanssa semmoset pienet, missä oli meitä oli 5 varmaan parhaimmillaan joskus. Ja kiertopalkinto taitaa olla itse asiassa Jere se kiertopalkinto, mä luulisin. Epäilisin näin. Jaha, se oli semmonen keilailukilpailu tänään. Kyllä tossa kun lähtee miettimäänkin nimiä, niin kyllä me saadaan katsoa. Tommonen lottolappu. Pitäisikö siitä ottaa joku kuva? Huomenna arvotan taas. Niin. Mä laitan sen tohon, niin mä näen ne tosta. Yes. Huomenna on lottoarvonta. Joo. Tuliskohan sieltä jotain pientä? Onko se 10 aikaa taitaa vissiin tulla ne numerot? Joo. Samalla kun katsoo olympialaisia, niin voisin sit vähän tsekkaa. Tänään on avajaiset. Nyt on jo jalkapalloa tullut ja käsipalloa ja rugby. Joo. Ne on alkanut jo. Ja olisiko siellä joku muu alkanut? En muista. Hei. No? Kysymys, kun koko ajan keilailu yritetään saada olympialeiksi, mutta niin. Kumpaan kategoriaan se osuisi? Kesä vai talvi? Mä vähän pahoin pelkään, että ei oo kyllä se ovi sulkeutui tuossa noin. Enkä mä oikein olympialaisten ovi keilailulta ainakin joksikin aikaa, kun sehän oli tuossa, eikö se siihen 2020
ollut aika niin kuin suurikin panostus ja tällainen näin. Mutta jos kysyt kumpaan, niin kyllä mä sanoin, että se menisi niin. Mut siinä on varmaan aika pitkälti se, että siellä pitäisi olla, jenkkien pitäisi järjestää, no jos nyt vaikka olisi talviolympialaiset, niin se pitäisi järjestää Amerikassa ja sitten niiden pitäisi järjestää se laji sinne. Et nythän se on mennyt sillä lailla, eikö se ole aina silleen, että se järjestäjämaa saa tuoda sinne aina jonkun lajin, niin kun, siis ainakin jos ei muuta, niin näytille. Ja kyllä vähän mietin, että onko keilailu sit olympialaji mahdollisesti. Toisaalta se on. No, mutta jos golfikin on. Niin, golfilla on aika pitkä historia siellä kuitenkin. Niin. Se on niinku hirveän vaikea tänä päivänä jotenkin Sitten on päästä. Kiipeily ja mitäs kaikkea vaan. Onhan niitä. Niin, onhan niitä tosi paljon, joo. Toisaalta, että miksei. Niin. En mä sitä sano, että miksei voisi olla, mutta niin, mulla on vähän semmoinen olo, että se ikkuna tuossa kerkesi vähän mennä. Koivunen sitä silloin niin. ajo eteenpäin kovasti. Se, niin, juu, kyllä. Sehän on siinä keulakuvana, kun sen tietysti keilailumaailmassa onkin iso nimi, niin Joo, ja mun käsittääkseni siellä oli kaikki noin Belmontet ja kaikki nämä oli siinä niin kuin isosti mukana muutama vuosi takaperin. Koska mun mielestä talviolympialaisia sitä niin kuin vietiin. Siellä on käsittääkseni vähemmän lajeja. Mutta sitten toisaalta keilailu voisi olla, sehän voisi olla molemmissa. Mutta keilailuhan ei ole enää World Gamesissäkään. Ja se on vähän niinku, ja World Gamesithän on niinku ei-olympialajien olympialaiset. Se ei ole enää käsittääkseni sielläkään. Asian Gamesissa on. Mutta mä mietin sitä, että minkä takia tarvitsee, tai onko se niin, että täytyykö olla olympialaji? Miksei voi olla niinku riattaasti irti koko olympialaji? Näyttää vähän hanuria sinne, ihan sama. Miksi keilailus, miksi meidän täytyy niin hirveästi yrittää olla semmoinen niinku sporttinen laji? Niinku kaiken kaikkiaan, kun meillä on kaikenlaista. Siis mä tarkoitan sitä, että miksi täytyisi niinku kulminoida, tai miksi täytyisi niinku profiloitua, yrittää väkisin profiloitua semmoiseksi niinku sporttilajiksi. Miksei me niinku, tiiäks, eihän dartsihan on valtava menestys ja niillä ei ole mitään toiveita mihinkään olympialajiksi. Vaan ne on härskisti niinku oma semmonen niinku, ei saa taas sä hajotat. Niin. Kaiken. En mä viitti sanoa, mä kuulin, että Esa tekee silloin. Ootpa sä. Tavallaan niinku, tiiäks, miksei niinku vaan tehtäis niinku niillä vahvuuksilla, mitä oikeesti on. Et on se sportti ja se saa olla, totta kai. Niin. Ja miksei, ja sit mihin kaikkea se taipuu. Yhdistää se sportti ja hauskanpito. Että sillä yleisöllä täytyy olla helvata hauskaa ja paljon ruokaa ja juomaa. Ja sitten ne urheilijat on siellä, niillä on niinku se, että tuoda se niinku siihen, niitä täytyisi niinku kohdata. Eikä silleen, että me ollaan, et taas ollaan siellä, istutaan sohvilla niinku tälle katsojat ja sitten siellä ollaan niinku, vaan tuoda se viihde-elementti siihen sporttisuuteen. Olympialaisethan ei ole siis sillä tavalla. Niin. Sillä tavalla olympialaiset ei ehkä, totta kai hienoa olisi, jos olisi olympialaji, mutta tarvisiko ensin olla se suosio niin kuin yleisön keskuudessa? Et itse asiassa mä en pidä mitenkään mahdottomana, että dartsi voisi nousta. hyvä. Hoidetaanko maksupuoli? Joo. Niin kun se suosio olisi ja kasvaisi, niin sieltä voisi olla niinku semmoinen vähän toisenlainen reitti sinne. Vaikka olympialaisiin. Olympialaisiin. En oikein tiedä. Esa, mihin meet? Päästikö sen tolleen vaan menemään? Hän sanoi, että hän käy autossa. Uskoiko se siihen? Kohta kuuluu. Missä autossa? Eihän kertonut missä autossa hän käy. Mä olen ottanut häneltä tänään juoksumaton. Okei. Mennään 5 hakemaan.
Ai jaa. Hän ei saa juosta karkuun enää. Okei, Hän juoksee vaan okei. autotallissa. Mahtavaa. Ei saa juosta enää karkuun. Tuleeko nyt sitten televisio? Niin. No kyllä mä haluan. Ja sit mä laitan mun kuntopyörän siihen ja Joo. nyt alkaa. Joo. No mut hyvä. Se on hyvä juoksu. Niin, juu. Vähän niinku vähentää liukastumisen riskiä ja kaikkea tällaista. Ja eikä pääsee sit kelillä kuin kelillä. Niin. Joo. Mut mitä sä Petra sellaisesta ajattelisit, että jos kääntäisikin sitä vähän niinku semmoiseen tavalla toiseen suuntaan, että kun kerran ihmiset, niinku, miten mä sanoisin siis, ihmiset, jotka käy pitämässä keilahalleilla hauskaa ja liittää sen siihen, niin Joval tuli pieni hikipisara tosta. niin miksei niinku laita niitä kohtaamaan, että tuoda, niin. Tiedätkö missä tää näkyy? Älä hävitä sitä lappua sit, se on taltioitu. Tää huustanpito ja tää sit se niinku kilpailu Niin. näkyis. Siellä firmakeilailu EM-kisoissa. Niin, just näin, Pärnu Openissa. Kaikissa tällaisissa. Niin. Just Siinä näin, on vähän joo. niinku tosissaan, Niin. siis kuitenkin pidetään Mut hauskaa. sekin oli mun mielestä Niin. hyvä, kun mä soitin turkkariin, niin ei ne semmosia, kato firma ei jää. Semmosia. Mä ajattelin, että niinku, tää on tosi kova juttu meille. Niinku, että se on hieno saavutus. No sit kun hän ottikin yhteyttä, no kyllä me voitais vähän sitten sivuttaa sitä. Joo. Niin kuin tiedätkö, ilmeisesti ne oli, mutta se ensimmäinen reaktio siihen, kun se ei ole täysin sporttilaji, niin kuin siellä. Niin, varmaan just se, Firmaajia. niin, mihin se niinku menee, meneekö se urheilusivuun vai meneekö se niinku johonkin muuhun elämä, ajanviete, vapaa-aikasivuun. Mutta just näin, joo. Tästä kuitenkin niinku keilailu sisäisestikin niin uutisoidaan kuitenkin niinku keilailukanavilla. Niin, ja sehän on niinku, siis sehän on hyvä konsepti kaiken kaikkiaan. Firma Euroopan mestaruuskilpailut, kaikki tämmöiset. Se on oikeasti, siinähän on niinku kova karsinta ja harvat sinne pääsee. Kyllä. Ja sit se on tosissaan hauskaa pitäen. Niin. Ihan sama niinku. Jaha, nyt taas niin. ensi vuonna niin Palermossa. Italiassa. Joo. Ootteko te kattonut sitä, onko se Japanista vai mistä se tulee, on sitä semmoista niin kuin, YouTubesta ainakin löytyy sitä, miksi sitä sanoisi, siis se on semmoinen niinku, en mä oikein osaa selittää, semmoinen niinku Hello Kitty-tyyppiset niinku, tiiäksä, kulissit ja tällaiset ja se on niinku ihan niinku, ne on niinku ihan on, siis joo. Tai ei mitään Hello Kitty sinällään, mutta se on niinku hirveän värikästä ja semmoista vähän semmoista niinku anime niinku, tiiäksä, henkistä sellaista japanilaista niinku juttua. Niin tavallaan siinäkin on ihan hauskaa, että se on niin kuin, eihän mä sit mitään ymmärrä, että mitä siinä itse asiassa, mitä siinä pelataan, se on niin kuin selostettu japaniksi, mutta niin se on erittäin hauskan näköistä. Se on joo vähän ehkä vielä semmoista, mutta se yleisö on siellä niin kuin messissä, hurraa ja ne on vähän niin kuin sellaisia hahmoine keilaajat, et ei ne on niin kuin. Nehän on pukeutunut siihen tyyliin. No vähän joo, ja sit siinä on. Mä oon nähnyt sitä enimmäkseen, että siinä on naiskeilaajia. Ja ne on ihan varmaan ammattikeilaajia. Mutta mä en tiedä mitä ne siinä niinku. Miksi tän. Hahmoista puheen ollen, niin kyllä niinku kaikki, mutta suurin osa näistä niinku ammattikeilaajista niinku Jenkeissäkin, niin nehän on niinku luomannut se oman niinku ihmisbrändinsä periaatteessa. Niin no. Hyvä esimerkki, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, on Kyle True. Kyllä, joo. Koska hän pukeutuu aina värikkäästi. Joo, Esa. Onko sun liian isot kengät? Esa. Joo, niin. Joo. Hän on niinku ihmisbrändinä, niinku jos tämmönen kävelevä tommonen. Joo. Niinku, ei nyt klouni, mutta niinku. Joka tulee vielä hänen isältään, koska hän on ollut niinku hän on ollut ihan vastaavanlainen hahmo. Et se tulee vielä, tiiäksä, se on niinku semmonen, se on vielä niinku semmonen niinku perintö vähän. Joo. Se faijahan on. Se on tosi makea. Ja mä just kattelin noita keilaajien niin kuin seuraajamääriä tuolla sosiaalisessa mediassa, niin siellä on itse asiassa tosi isoja lukuja. Eikä pelkästään niin kuin Belmonte, eikä pelkästään niin kuin Kyle Truppi, vaan siellä on niin kuin, nuoria keilaajia, jotka on jollain konstilla. Siellä rupetaan puhumaan 10 000 niin kuin seuraajista. No Instas esimerkiksi, varmaan TikTokissakin on. Esimerkiksi Dio Bernard, jos se voitti sen. Just, niin se. Se esimerkiksi silloin ihan jäätävää.
Minkä nimi? Siis toi... Deo Benar. Joo. Mun mielestä mä katsoin, se on se nuori jätkä, kaksikätinen vasuri. Mun mielestä mä katsoin, että sillä oli Instas vähän vähemmän, mutta olisiko sillä TikTokissa sit paljon. Joo, niin. Että ne, juu. Että tavallaan niinku semmonen tietynlainen brändäys, mutta sit siihen pitäisi vaan tuoda silleen, että keilailuun kun tullaan katsomaan, niin ei tarvi olla hissukseen ja hiljaa ja arvokkaasti, vaan tiiäks, pitää niinku finaalit olisi vaikka alkais kuule 7 illalla, no ei nyt perjantai-ilta, mä ymmärrän sen, ettei silloin järjestetä, mutta joku semmonen ja sit on Niin kuin tuolla Jenkeissä on ne niin, ruokaa ja juomaa ja kurrataan ja heilutetaan niitä naamoja. kylttejä ja kaikki. Niin. Ja ne televisiolähetykset ihan varmaan käsikirjoitetaan ja siellä on niinku tyyppi, joka sanoo, että mitä nyt tehdään ja mitä nyt tehdään. Silloin kun Sanna oli siellä MMissä, niin sehän käytiin läpi ja kato kaikki verhot ja sitten ne harjoitteli sen, että milloin sä tuut sieltä, kato ja sitten painettiin ja esittelyt. Joo. Niin kuin, Joo. Miksei olisi täälläkin? No ei nyt, niin. Vois se pienessä muodossa, oishan se ihan hauska, tiiäksä, tuoltakin tultais tulis, kato, joku tulis tuolta, Joa tulis tuolta noin Sen jälkeen tulee joku toinen ja niinku tiiäksä, semmoista pientä hauskaa. Höyryt nousi. Niin. Tuli sieltä ja valot vilkku näin ja Joo. Ja sit tietty mitä iso. Niin. Joku puhaltelee tosta noit saippua kuplia. Jotain tällaista. Niin. Et se voisi olla ihan oikeesti ihan makea juttu. En tiedä pienestä se tarvitsisi niinku vaan niinku luoda semmonen kulttuuri siihen. Mutta sit siihen täytyy saada jengi silleen niinku tavallaan mukaan, että kyllä se nyt vaan valitettavasti niin on, että siinä täytyy olla vähän tuommoista alkoholipitoista virvoketta sillai sopivasti ja semmoista, että se pitäisi, eikä kaiken tarvi olla sellaista, mutta niinku se on, siinähän voisi lyödä niinku viisaat päät yhteen, että miten saada. Ja sit kuitenkin mä niinku ajattelen sen vielä jotenkin sillä lailla, että tavallaan sitä voi monella niinku eri tavallaan niinku tasolla tehdä, että se voi olla niinku vähän pienempänäkin, mutta sitten se voisi olla isompana sellainen, että ne, ketkä on siellä kilpailemassa, niin se olisi niinku tavallaan semmoista niinku kunnon kilpailua, mutta toki siinä olisi vähän tätä hahmohommaa ja erilaista niinku persoonaa ja tällaista näin, ja ei saisi ihan oikeasti tehtäisi silleen, että siellä ei niinku monotella koneita tai haukuta kelejä tai mitään tällaista, vaan että täytyy olla se semmoinen positiivinen vire siinä, mutta sitten se taas vaatii sitä, että sitten siellä täytyy olla riittävän motivoivat palkinnot, jotta porukka semmoisen niinku sit niin ja sitten kaikkea tällaista näin. Siinä olisi semmoinen taas, mikä voisi olla semmoinen niinku kiertuetyyppinen, että se voisi käydä eri paikoissa. Mutta pienemmässä mittakaavassa niin se voisi olla vaikka kesäkisan finaali. Että tehdään jotain pientä ekstraa siihen. Niin. Joku sanoo, mitä? Striimitiimi tulee nyt. No, niin, striimitiimi tulee, jotka ihan varmasti, ja mä oon ihan varma, että yksi turkulainen striimaaja voitaisiin saada, jos päivän vaan sopii, niin vähän nostamaan henkeä. Niin. Niin ja niinku juontamaan ehkä vielä paremminkin. Niin. Se on semmoinen moottoriturpa. Niin ja silleen, että vaikka jos tuossa keilataan nyt, jos vaikka keilattais pudotuspelit tai mitä tahansa, ihan sama, mä en edes muista miten toi finaali nyt keilataan. Mutta tiedätkö, että samaan aikaan paukkuu suusiin ja se paukkuu tähän halliin. Mielettömän hyvä juontaja, kun Niin. puhuu samaan aikaan kaikkea. Joo. Kuin sitä pelkkää juonta. Joo. Kyllä. Juuson juontaman sen YouTube All Stars. Niin. Joo, se oli Pakun kanssa siellä. Joo, nehän veti ihan tosi hienosti. Kyllä. Jotain tollasta tarvitsisi vähän koittaa keksiä. Tai ei tarvitse keksiä, koska ne on kaikki keksitty jo, vaan siis tarvitsisi miettiä, että miten se niinku tuodaan tänne sitten. Ja mä taas ottaisin sen niinku sieltä dartsista, että nehän on tehnyt niinku valtavan hienoa sieltä, että myydään MM-kisoihin, myydään 100 000 lippua muutamassa minuutissa. 3 viikkoa kestävät. Suomesta lähtee jengi sinne katsomaan
pukeutua